Moi, mä olen Pinaattipuolueen puheenjohtaja Tapio Rautavaara. Ja tässä on kitarasoolo. Voit kysyä, että olisiko perustulosta sitten muuta hyötyä yhteiskunnalle? Joo. Eli olisiko perustulosta mitään muuta hyötyä yhteiskunnalle? Voisi lisätä niin kuin, anteeksi, voisi lisätä kasvua, tai vielä kerran. Se voisi lisätä omistusasuntojen, tai vielä kerran. Teknologia mahdollistaa nykyään sen, että voidaan jopa reaaliajassa seurata tämmöistä. Se johtuu just tästä, että meillä on siis sekä ihan koko puolueena sillä tavoin sekä vasemmalta että oikealta niitä ajatuksia, koska ei niin kuin poliittista pää. Oikein tyhjentävä vastaus ja tuli oikein rakastettava olo, kun kerroit nämä kaikki asiat. Hyvä.